Tässä mietiskelin, että ollaanko me luovien alojen ihmiset ja miksei muidenkin alojen ihmiset, jotka tekevät 110% omaa työtään tai intohimoa, niin ollaanko me riivattuja? Tarkoitan sitä sanan myönteisessä merkityksessä, niin myönteinen kuin se nyt voi olla. Olen aika paljon harrastanut erilaisia elämänkertadokumentteja urheilijoista ja näyttelijöistä ja muusikoista. Niitä on tullut katsottua elämän aikana varmaan useampi 100 ja luettua kirjoja. Ja kaikkia näitä oman alansa menestyjiä yhdistää kyllä se, he ovat pakkomielteisen keskittyneitä siihen, mitä he yrittävät lahjoillaan tai työllään saavuttaa. Kyllä mä oon pistänyt omassakin duunissa merkille, että lahjakkaimmat tyypit, niin kyllä se joskus aika riivatultakin se tekeminen voi vaikuttaa, kun oikein uppoudutaan. Ihan jos puhutaan vaikka biisileireistä, niin joskus täytyy vaikka luvan kanssa joku klippi jostain sessiosta laittaa, niin se vaikuttaa välillä aivan mielenvikaiselta touhulta, ADHDlta ja kaikelta mahdolliselta, että missä ei ole mitään päätä eikä häntää. Lopuksi tulee sitten se biisi, joka mahdollisesti koskettaa vähän muitakin kuin vain tekijöitä itseään. Mutta joo. Mutta mitä olette mieltä? Ollaanko me riivattuja?